Hei, se on Sunkela taas täällä. Nyt olisi aika tärkeää ilmoitusasiaa kaikille. Tämä koskee minun YouTubeaamistani ja kaikkea muutakin, mikä liittyy minun osaltani YouTubeaamiseen. Elikkäs, näin ensiksi haluan sanoa tänään, että kiitos 200 tilaajasta, mutta silti olen aika pettynyt siihen. Olen pettynyt siihen ihan siksi, että siinä ei ole, tai teitä on todella paljon, mutta teistä on hyvin iso määrä unaktiivisia tilaajia. Jos haluan oikeasti tilaajia, niin aion tehdä Komepackin vanhalle YouTube-kanavalleni. Eli jos haluatte nähdä minua YouTubessa, menkää tilaamaan vanha YouTube-kanavani. Linkki siihen tulee löytymään kuvauksesta, joten katsotaan kuinka paljon teitä uusia tilaajia siellä on. Toki mä tein siellä videon, josta kerroin, että minulla on uusi kanava, jonka nimi on Suomi-pelaaja. Mutta silloin kun tein sen, niin ei minulla niin kuin ollut vielä mitään hajuakaan, että minulle tulisi vielä pahemmin unaktiivisia tilaajia. Ja siksi olen nyt ajatellut tehdä sinne Komepackin. Sielläkin oli unaktiivisia tilaajia, mutta ei yhtä paljon kuin täällä, joten haluan tehdä Komepackin mieluummin sinne, kuin tehdä uuden kanavan kokonaan. Se ei ollut kovinkaan hyvä idea. Yhdessä vaiheessa tein uutta kanavaa, mutta ei se ollut tosiaankaan kovin hyvä idea. Mutta tosiaan, jos te haluatte nähdä mut YouTubessa, niin käykää tilaamassa minun vanha kanavani. Ja muistakaa käydä katsomassa jotain vanhoja videoita. Tosiaan niistä on varmaan 2 tai 3 kuukautta, kun ne on tehty. Joten älkää ihmetelkö sitä. Juu, mutta ei minulla muuta. Käykää tilaamassa vanha kanavani. Se on sitten ensi videolla siinä kanavassa. Moi moi moi. Ja toinen asia tähän perään. Minun ja erään FMI-alaviivan serveri on, tai ei ole vielä auki, mutta etsimme tänne rakentajia ja rakentajahakemuksia voi laittaa sähköpostilla osoitteessa surfcraftmc@gmail.com. Tarkemmat tiedot siitäkin löytyvät kuvauksesta. Muistakaa, jos olet hyvä rakentaja, olet aina tervetullut joukkoomme, mikäli saamme todisteita, että olet rakentanut sen. Mutta juu, ei minulla enää muuta. Se on sitten ensi videon asti. Moi moi moi.